Morjesta kaikille sinne rodun toiselle puolelle ja tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Kuinka kaikki voi, onko kaikki hyvin, mitä olette puuhastelleet, kertokaa näitä kommenttien kenttä alapuolelle. Mulla on mennyt erittäin mielenkiintoisesti. Mä oon ollut kotona kohta jo 2 viikkoa ja kohta tämän ja huomisen päivän. Mulla ei vielä tietoa yhtään mitä jatkuu sitten ensi kuussa, mutta pelkään, tai sanoisinko, että vähän aavistelen, että jatkuu vielä aika pitkään tämä homma, koska mitään vielä kuitenkaan ilmoitettu tarkemmin, mutta hei, näin tämä homma menee. Olen tosissaan pärjännyt täällä ihan hyvin, ei mitään kummallista tapahtunut silleen, että olen ainakin saanut aikaa niin tehdä myös kotitöitäkin vähän samaan yhteyteen ja katsoin myöskin vähän sarjaa. Mä katsoin tuossa tuon Fraserin katoin ihan mahtava sarja. Voisin sanoa, että ehkä Seinfeldia parempi, jos jollakin löytyy Viaplay ja paljon aikaa. Kattokaa Fraseria 11 kautta, menee ohitti aika alle semmoisen noin viikon sisällä. Ehkä voi mennä mahdollisesti kaikki kaudet ja osa aikaa riittää. Ja on katsoa tässä myöskin leffoja. Eilen kerkisin katsoa viimeisin, mennään yhden elokuvan, mikä on yksi semmoinen ihan mielenkiintoinen musta romanttinen komedia. Ja ei myös sen kummoisempia. Anyway, nyt itse kuitenkin ihan aiheeseen. Nyt on viime aikoina trendannut about noin pari viikkoa sitten tosissaan siitä lähtien, että trendannut Netflixin kautta tämmönen sarja kuin Tiger King, jonka slogani on, että Murder, Mayhem and Madness. Mä vaan itse niin dokkarista näin niin tämmöistä pienen juttua vaan liittyen siihen, ja sitten mä rupesin lukemaan, niin kun, että se on niin kontekstissa true crime-osuudessa. Ja mä ajattelin, että okei, tämähän on mielenkiintoinen tarina, mutta mä en koskaan kuullutkaan näistä henkilöistä mitään. Mä saatikaan, että mihin nämä liittyy nämä tarinat, ja mihin tämä oikeasti nyt sitten ajautuu, kun on niin tämä sarjan niin sanottu teema sitten. Ja voi pojat. Tää oli jotakin semmoista, mitä mä en ole ikinä oikeasti osannut aavistaa tulevan vastaankaan. Koska mä normaalisti, jos mä jotakin katson netin kautta, pyrin katsomaan niin kun, mahdollisesti jotain, niin kun, jotain niin kun omaa vingattavaa. Niin kun, mä yleensä pystyisin katsomaan niin kun, ihan elokuvia. Tai sitten niin kun, nyt mä pyrin katsomaan Viaplayn kautta ehkä enemmän sarjoja kuin elokuvia, koska sieltä löytyy oikeasti aika mielenkiintoinen sarja, kuten sieltä löytyy Handmaidens, mikä on se, missä ne emänä kulkee niissä punaisissa kaavuissa. Sitten sieltä löytyy Atlanta, mikä oikeasti kiinnostaa mua tosi paljon tällä hetkellä. Ja myöskin X-Filesin kaikki 11 kautta ja mitä sitä oikeasti löytyykään. Mutta kuitenkin niin, mä tosissaan tätä juttua vähän luin tähän liittyen tähän tarinaan. Mä olin sillä, että tämähän on mielenkiintoinen, niin kuin, että mutta mikä takia tämmöisen yhtäkkiä trendaa näin niin kuin paljon. Ja sitten mä ajattelin, että no, nyt kun tässä on kuitenkin vapaapäiviähän varmaan paljonkin vielä edes toivon mukaan, tai no ei toivon mukaan, mutta siinä mielessä vaan niin kuin, että saa vähän niin kuin myös ihan rauhoittua niin kuin vähän itsensä kanssa, niin mä ajattelin, että hei, mä voisin kyllä katsoa tätä sarjaa, mikä tässä sitä on mielenkiintoista. Ja voin sanoa sen, herra ei jeesus oikeasti, miten erikoinen tapausta oikeasti on. Mä koitan kertoa mahdollisimman basic asiat tähän liittyen, mitä nämä henkilöt tässä sarjassa on, ja myöskin niin kuin, tapahtumia vähän niin kuin, pikkusen aukasta, mutta en ihan liian lähelle kuitenkaan lähde spoilereen rintamaa, koska jos oikeasti et ole vielä nähnyt tätä sarjaa, todella vahva suositus. Ja ihan siinä mielessä, koska harva sarja, mitä mä oon oikeasti viime aikoina katsonut, siis semmoinen niin kuin dokumentaarinen puoli, niin mä hyvin vähän oon katsonut niitä semmoisia, niin kuin, jotka oikeasti voisi kiinnostaa. Mutta tämä oli vaan niinku mulle silleen, että tämä on oikeasti nähtävä, koska tämä on niinku ihan tosielämän juttu. Plus myöskin se, että niinku tämä on ihan tänäkin päivänä, niinku, itse asiassa suuri osa näistä kuitenkin totta kai hengissä, mutta se, että miten tämä sarjan teemaa niinku tuodaan meille esille ja sitä maailmaa, mä oon silleen, että okei, onneksi mä olen itseni kanssa näin puhdas, koska nämä ihmiset ihan tässä koko sarjassa on niin, en sanoisi idiootteja, mutta niin älyttömän oloisia henkilöitä, että ihmettelen suuresti, miten niillä oikeasti vielä lupaa käyttää oikeuksiaan ja tapoja oikeasti kohdella näitä eläimiä tässä sarjassa.
Eli tosissaan tämä kertoo kolmesta erilaisesta niin kuin tämmöisestä ja tulevasta neljännestä tämmöistä henkilöistä, jotka niin kuin omistaa tota, noin, niin, tämmöisiä puistoja, jotka on niin kuin tämmöisiä eläintarhaminipuistoja tuolla, mä muistan missään päin, jossakin tuolla Jenkkien tuossa, vähän niin kuin siellä sisäraamalla päin, semmoisessa niin kuin alueessa, missä niin kuin oikeastaan niin kuin niitä voisi edes tullakin vastaan. Mutta nämä on niin kuin tämmöisiä niin kuin omakohtaisesti omistettuja alueita, missä ne on, mitkä ne on tosissaan aidattuna alueet, missä ne pitää tämmöisiä isoja valtavia kissoja, siis niin kuin ihan tiikereistä, leijoniin ja liikereitäkin. Mä en ikinä koskaan kuullutkaan sanaa liikeri, ja tää oli mulla se, okei, tää on oikeasti mielenkiintoinen rotu, liikeri. Anyway, myöskin niin kuin sillä omistaa myöskin ihan muitakin elukoita, mutta enemmän niin kuin näiden omistuskohteena on niin kuin nämä tiikerit ja liikerit, leijonit, mitä tässä nyt sitten onkaan. Ja koko sarja, kun mä sitä seurasin, about 7 jaksoista tää löytyy, niin meille esitellään Joe Exotic, jonka oikea nimi on semmoinen nimihirviö, jota oikeasti mä rupean lausumaankaan, mutta kuitenkin semmoinen mies, joka on, niin hän on niin kuin homo. Niin kuin hän itse tiedosti sen, onko se 16-vuotiaana taas tiedostaa se itse jo. Ja hän on sitä myöten, niin kuin sitten, hän niin kuin löysi niin kuin tavallaan kiinnostuksen kohteen näistä isosta kissaeläimistä, se rupesi niin kuin sitten itsellä hankkimaan niitä, sitä kautta hän perustaisi oman puistonsa. Ja sitä kautta myös tähän puistoon liittoutui niin kuin myös niin kuin liittyy muitakin niin kuin tämmöisiä henkilöitä, kuten esimerkiksi Bakhavan Antle, joka perusti oman hyvin mielenkiintoisen puiston, mä kerron vähän sen lisää. Ja sitten tietenkin NS, ehkä sarjan niin sanottu keskeisin päähenkilö John lisäksi, eli Carol Baskin, jonka omaakin tarina on hyvin mielenkiintoinen taustallisesti, koska jokaisesta näistä noin kolmesta löytyy oma semmoinen pieni yksityiskohta, mikä oikeasti mulla oli silleen, että yes. Okei, ja nyt sitten aina kun tätä sarjaa mä rupesin seuraamaan eteenpäin, niin about 7 jaksoa on, mä olin silleen, että okei, no miten tässä oikeasti voi tulla asioita vastaan, mikä niin on vähän silleen, että what the hell oikeasti. Ja vähintään kakkosjakson jälkeen mä olin silleen, että I want to see more. Ja sitten aina kun tuli lisää sitten niin kuin vielä sitä, sen seuraavan videon edessä, mä oon silleen, että oikeasti mä haluan nähdä niin tää loppuun tämän koko tarinan kohta. Ja tää etenee vähän niin kuin avoimeksi lopussa, koska tiedot asiat mitä tulee vastaan. Mut ihan semmonen pääjuonen niin kuin sanottu kohde on se, että tämä Joe Exotic, joka piti tosissaan omaa niin kuin puistoon, niin siellä käy ihan porukkaa ihan niin kuin ihan isoina kaikkinen. Se on vähän niin kuin semmoinen show business, niin kuin semmoinen eläintarha niin sanotusti. Ja hän on niin kuin sen paikan NS The King niin sanotusti, eli siitä niin kuin nimi, eli Tiger King. Ja hän niin kuin on pitänyt sitä yllä aika monta vuotta. Ja hän on myöskin country-laulaja, kyllä tämä on totta. Mutta mitä mä just tuossa eilen katoin, Double Toastedin Sunday Service palvelun Twitch-lähetys seurassa, niin sieltä mullekin selvisi, että joo, se ei ole hänen äänensä, joka laulaa tätä country-lauluja. Ja jos haluatte oikeasti nähdä niitä musiikkivideoita, mitä hän on tehnyt, kappaleita, holy shit, those are just so goddamn awful. Ja sitten itse kuitenkin tämä Joe, niin hänellä niinku on, ei tällä hetkellä, mutta siis niin kuin hänellä on ollut, niin kuin, koska hän oli kuitenkin homo, niin hänellä oli noin kaksi niin kuin miestä niin kuin itsellään. Ja kummatkin oli heteroita alkupäässä, sillä että okei, mielenkiintoista. Hän nai kummatkin, eli niin kuin, that's interesting. Mutta sarjan yhteydessä me ruvetaan huomaamaan tiettyä kilpailumenetelmää niin kuin Joe'ssa, koska Joe niin kuin halusi olla se kokonaisessa koko tämän koko paikan niin kuin, ja koko alueen, niin kuin, missä sitä koko hommaa pidetään, niin sanotusti liideri niin sanotusti. Ja myös muillakin alueilla sitä kuitenkin oli, mutta anyway. Ja hän suorastaan vihasi Carol Baskin oikeasti, koska Joe niin kuin omasta mielestään näki, että Carol Baskin kohteli näitä kissa-eläimiä vähän, niin kuin, vähän alkeellisemmin tavoin, niin kuin vielä enemmän kuin mitä hän itse kohteli, koska jos rakastatte eläimiä suuresti, ette halua niiden kohtelua näkyvän missään niin kuin tosi karussa muodossa,
Niin tämä sarja tekee semmoisen, niin kuin, että aika lailla niin kuin, mä kyllä ihmettelen suuresti, missä vaiheessa oikeasti nämä elämät on kerran mutusta oikeasti Joota niin kuin vatsalaukun sisään, koska oikeasti se miten se paijaa niitä ja silleen, niin kuin, niiden vieressä ja nukkuu niiden perässä. Mä oon silleen, että ihan oikeasti siinä on tiikerillä niin kuin suoraan niin kuin iltapalaa siinä ihan nenä edessä, ja koska se ei mitenkään. No okei, okay, no, se on totta kai se kiinnimisasia anyway. Mutta myöskin tähän liittyy sekin, että ihan nopeasti ennen kuin mennään Caroline ja Havakavan ja Mekata sunkaan, niin Joella on kuitenkin semmoinen, että se on hirveä temperamenttinen kaveri. Se vaikuttaa oikeasti alkuun niin kuin tosi niin kuin semmoiselta, että se on ihan niin kuin laid back and cool kaveri, mutta ei ihan sinne suuntaan. Hän kuitenkin, hänen tapansa on silleen, että hän niin kuin rupeaa myymään näitä elukkaita niin kuin eteenpäin toisiinlaisiin puistoihin muistokseni tosissaan. Ja tässä myös käytetään myöskin niin kuin esimerkkinä sitäkin, että miten niin kuin hän kohtelee muutenkin näitä eläimiä. Ja sitten myöskin se, että hän pitää tämmöistä omaa live-showta, mikä on todella semmoinen niin kuin alle 5 euron budjetin niin kuin semmoinen live action. Tai niin kuin tämmöinen live-show, missä oikeasti niin kuin käytetään green screenia ja kaikki näin suhteen. Sitten se, niin kuin, sit se oikeasti näyttää niin kuin suoraan niin kuin joka ikiselle katsojallekin niin kuin omaa vihaansa Carole Baskinen kohtaan, mikä on muun muassa silleen, että what the fuck oikeasti, dude, come on, chill out. Ja päästä kerron myöhemmin, mihin sitä johtautu, mutta ei se enempää sit siitä. No, sitten tosiaan saatetaan esille tämä Bhagavan Antle, joka on niinku tämän sarjan niinku tämmönen niinku vähän semmonen niinku laid back kaveri. Mutta ei kovin laid back. Bhagavanilla on omat pienet juttunsa omassa puistossaan. Mun mielestä Bhagavanin puisto on semmoinen vähän niin kuin avoimempi ympäristöllinen paikka, niin kuin missä oikeasti niin kuin ihmiset käy, ehkä mun mielestä tietääkseni ehkä enemmän. Mutta hän ei pidä niin kuin mun muistakseni mitään tämmöisiä niin kuin live-juttuja. Mutta hänen elukkansa on kuitenkin käynyt jo ihan niin kuin Jay Leno showssakin asti ja niin edespäin. Ja Bhagavanin tyyli on hyvin, hyvin omatapainen käsitellä naisia. Ja voi sanoa, että mä olin, että ihmeitä tätä kaveria ei ole mitenkään saatu kiinni mistään muusta teosta kuin siitä, että hän on ainoastaan ottanut neitsyellisiä naisia, semmoisia nuorempia naisia, alle 16-20-vuotiaista lähtien sinne tarhaan. Ja totta kai, jos pientä kiinnostusta löytyy näitä pieniä sirkoisia naisia kohtaan, niin totta kai saa ihan tehdä mitä huvittaa. Voi sanoa, että se mitä sarja vihjaa, ja suoraankin sanotaan, mä olen silleen, että Jesus Christ, oikeasti tämä tyyppi on ihan sairas. Ja sekin, miten niin kuin hän, niin kuin oikeasti alkuun, kun mä haluaisin katsoa tätä tyyppiä, mä olen, että okei, tämä tyyppi vaikuttaa mielenkiintoisemmalta kuin Joe, koska niin kuin jokaisen henkilön tulee semmoisen persoon oikeasti, niin kuin mikä vaikuttaa sille niin kuin ensimmäisessä kun suhteen, että ei oikeasti nämä vaikuttaa mielenkiintoista tyyppeiltä. Mut voi pojat oikeesti, kun tää tulee kaksi muuta sitten, mä oon silleen, että hei, Jeesus oikeesti, mitä täällä tapahtuu? Ja tosissaan Bhagavan, kun tosissaan tulin vastaan, niin mä olin vaan niin kuin, ei jumala jute oikeesti, tää kaveri on ihan jäätävän sairas henkilö. Mut se on vaan luonteenomainen niin kuin hulluus oikeesti, että kissaeläimillä voi saada pesääkin oikeesti. Ja nähtävästi se sitten onnistuu. Jopa sarjassa haastatellaan muuten yhtenä sitä henkilöstä, joka on enää mukana siinä armissa, joka kertoo suoraan oikeasti, mitä asioita tapahtuu. Ja voin sanoa, että kannattaa liittyä sinne. Näin se menee. Ja sitten tulee mukaan tämä meidän NS niin sanottu kiinnikepäähenkilö, eli Carole Baskin. Carole Baskin vaikutti aluksi ihan mielenkiintoista henkilöltä. Hänkin hoitaa kissoja, kyllä. Ja semmoinen vähän niin kuin, semmoinen niin kuin paradise-tyylinen niin kuin paikka, mitä se oikeasti pitää yllään. Ja tosi. Carolekaan ei ole itsekään mikään puhdas pulmonen, joka on vähän väitettyä vasta tässä vaiheessa, mutta tietää sitä miten menee. Koska jokainen näistä kolmesta, mitä ne yhdistää tosissaan kaikki, on se isot kissaeläimet ja se, niin kuin, se intohimo niitä kohtaan. Carole vaikuttaa koko dokumentin aikana siltä, että hän on viattomampi osapuoli kuin hommassa. Kun ne sitten rupeaa laskemaan syytteitä liittyen hänen kuolleeseen, kadonneeseen miehensä, joka oli yllättävän varakas.
Enempiä en kerro, mutta tarina kertoo, väitteet, myös tämä kadonneen miehen perhe, tyttärinen, äiti, vaimoinen, kaikkinen, että Carol olisi saanut tämän miehen kadotetuksi tiikerin ja no, omien kissojen avulla. Okei, selvä homma. Mutta tämä koko sarja sitten niin kulminoituu siihen, että tosissaan kun Joe kun tosissaan vihaa Carolia ihan silmittömästi, oikein palaviin liekkisilmin oikeasti. Siinä on hetken, missä oikeasti nähdään sen live-showissa, kun Joe lukee niin kuin Carolin henkilökohtaisesta päiväkirjoista jotakin mietteitä, niin liittyy hänen miehensä, mutta okei, mielenkiintoista luettavaa. Plus myöskin se, että hän niin kuin ampuu tämmöistä nukkeja, joka niin kuin näyttää niin kuin hänen mielestään Carolta, ja niin kuin ampuu. Siis Joe oikeasti on asehullu. Holy Jesus shit, so siis oikeasti. Ja myös hän yhdessä vaiheessa halusi olla kuvernööri ja presidenttikin. Alright. Jotenka, jos sen 21 vuotta vielä kestät sellissä, niin sitten voit olla seuraava presidentti, mutta en pitää vähän epäuskonen idea. Anyway, niin koko sarja kuitenkin, tarina kuitenkin kulminoituu siihen, niin kuin, että miten niin kuin, Joan niin kuin, aikomus nähtävästi oli pistää Carol Baskin pois pelistä. Ja tämä koko sarja on tosissaan kulminoitu just nimenomaan siihen pisteeseen, että mitä oikeasti mukamassa niin kuin väitetysti on tapahtunut kaiken tämän keskellä. Haastattelussa on mukana myöskin lakimiehet, poliisit ja jotkut Joan ja muiden työpaikka niin kuin henkilökunta oli kanssa haastateltavissa. Ja sitten joukkoon tulee mukaan vielä neljäsosapuoli, mikä mun mielestä on ehkä tarinan niin sanottu ei se mielenkiintoisen tyyppi. Ja mä tavallaan voin antaa kunnioituksen tässä vaiheessa Carolille, vaikka väitteet kuitenkin kertoo, että se pitää tapahtua hänen kohdallaan, hänen miehensä kohdallaan, niin mä oon silleen, let's just say it sort of kind of would have happened. Niin mukaan tulee viimeisimmillään tämmönen kuin Jeff Lowe, joka on tämmönen bisnesmies, joka tykkää myöskin ihan valtavasti kissaeläimistä. Isoista kissaeläimistä. Tosin, hän käyttää niitä enemmän tämmöisessä pienissä O-R-G-O-O-I-S-S-A, mutta ei kuitenkaan, että ne on mukana. Ne elukot vaan ihan, että sehän saa mukaansa. Tuotua ne Las Vegasin tiettyihin hotelleihin niitä kissoja, tuotua niitä laukuissa, ihan salakantain. Pieniä isojen kissojen pentuja, tiikereistä, leijonin ja enemmän tiikereitä kuitenkin. Joo. Se ottaa niin, se on niin kuin ottanut niin kuin niiden kauniimpien naisosapuolien kanssa niistä kissoista kuvia, levitynyt niitä ympäri Facebookia, järkevä homma, eihän siitä poliisikaan kiinnostu. Nämä on päätynyt sitten nettiin ja selkeä sitten, kun ne kuvat on otettu, niin jos aikaa riittää ja senko on mahdollisimman iso, niin ei muuta kuin kasaa päälle, vaan vaivan mukaan kanssa ei siinä varmaan mitään haittaa ole. Tämä on oikeasti ihan jäätävän sopalaa sakkia suoraan sanottuna. Oh my god. Mä oikeasti koko sarjan aikana oli silleen, että mihin tämä seurantarina oikeasti menee? Mikä on tämä seurantarina niin kuin idea? Voi sanoa oikeasti, herra Jeesus, oikeasti niitä tarinoiden määriä. Tässä myöskin haastatellaan James Garrisonia, mikä on todella mielenkiintoinen persona, mutta myöskin niin kuin Alan Glover, joka on niin kuin tämmöinen tavallaan tämmöinen niin kuin handyman, mikä tulee mukaan niin kuin tähän tarinaan semmoisena vähän niin kuin pienenä osapuolena liittyen tähän Carol Baskinin tapaukseen, koska Exoticin Joella oli semmoinen tapa, että kun hän tosissaan vihasi suoraan sydämen pohjasta asti Carolia, niin liittyen kohteluun tai kissaeläimeen kohtaan, niin Joehan oli niin päättäväinen, että hän oikeasti suunnitteli, jos tämä on kuitenkin sitten kuinka väitettyä vaan, että Carol Baskin pitää saada hengiltä.
Ja aikomuksiahan taisi olla myös, niin kuin, koska hän tosissaan niin kuin pisti tämän Alan Glover-hahmon tosissaan niin kuin kiertämään tiettyä aluetta ja tutkimaan tapausta. Ja no hommasta ei tuntuu, että tosissaan mitään. Carol elää tänä päivänä vielä ihan henkissään. Ja Joe itse joutui vankilaan koko suunnittelun isänä. 22 vuotta kärsii sitä vankeutta. Ja niin paljon kuin lisää haluaisin kertoa tähän tarinaan lisää, niin mä voisin jättää aika paljon aukolliseksi, koska mä en sinänsä niin kuin naurannut tälle sarjalle, mutta mä olin jotenkin niin mykistynyt oikeastaan siitä, miten tämä faktojen määrä oikeastaan rupesi kasaantumaan niin näiden hahmojen tai henkilöiden kohdalla. Koska mä heti alkuun kyllä vähän niin kuin aavistin, että Joe ei ole kuitenkaan mikään semmoinen hyvin semmoinen niin kuin puhdas pulmuisen kaveri. Ja mä tein sen pieni tarkoituksen nopeasti itteni listalta, mutta mä oon kyllä pisteitä. Tuon verran niin kuin pitikin. Ja se miten niin kuin tässä haastatellaan kuitenkin vielä Joota, Carolia ja sitten tosissaan Carolin uutta miestä. Samoin myöskin Jeff Lovia ja sitten totta kai Bhagavania kanssa haastatellaan. Niin jo, kun mä en itse silleen niin kuin ole mä itse kyllä rakastan eläimiä tosissaan ja mä tykkään katsoa niin kuin, miten eläimiä pystytään kohtelemaan niin kuin oikeaoppisesti. Ja, mutta se, että niin kun on olemassa eläintarhoja, missä niin kuin on tavallaan semmoinen henkilökunta, niin kuin osaa tämän homman niin kuin oikeaoppisesti, niin vähän niin kuin vaikuttaa siltä, että Carolen ja Bhagavan ja John niin kuin hoitamat niin kuin premissit oikeasti on vähän semmoisia, mikä niin kuin ei ihan niin kuin näy semmoista niin kuin kunnollista niin kuin, kunnioitusta niin kuin eläimiä kohtaan. Sarjassa on kohtauksessa, missä oikeasti niin kuin itsekin vähän kyseenalaisin tiettyjä metodeja, mitä niin kuin niin kohdellaan. Just niin kuin sekin, että miten Joe ja esimerkiksi Bhagavan oikeasti, niin kuin, mun mielestä niin kuin Carol Baskin on vähän semmoinen, että se niin kuin, sen niin kuin kohdalla voi nähdä sille, että se tavallaan niin kuin pystyy olemaan semmoinen koko porukasta, joka niin kuin enemmän ymmärtää semmoisen niin kuin rauhallisuuden näistä elukoista. Mutta taas sen Joe näkee niin kuin nämä tämmöisenä niin kuin vähän näytekappalan, niin kuin, että hei, tämä on oikeasti hieno homma, tämä pelaa, ihmiset tulee paikan päälle, hei, tästä tulee rahaa, niin voi ostaa mun eilaulumia, tai CD-albumia ja kaikkia musiikkivideoita ne voi osata ostaa kanssa. Ja samoin myöskin, jos teille kiinnostaa, niin sä saat semmoisen kondomin, missä on mun pää mukana. Päänkuva mukana. Mä sanoin, että selvä homma. Jesus. Siis se gift shop, mikä sarjassa nähdään, niin siis oikeasti sillä on paljon tiikeri kaasareitakin niin hänen brändillään. Hei, hienoa, ostakaa semmoisen. Ja niin mä niin kuin koko sarjan aikana oikeastaan oli silleen, niin kuin, että niin kuin, ihan oikeasti mikä näitä ihmisiä oikeasti vaivaa tämän sarjan yhteydessä. Mutta tosissaan mitä mä sanoin, Joe oikeasti vaikuttaa semmoista. Se vaan niin kuin käyttää niin kuin näitä isoja kissaa, niin kuin, vaan että se niin kuin haluaa olla niin kuin semmoinen ego, narsistinen ego-kaveri oikeastaan, joka niin kuin haluaa olla se niin kuin koko paikan kuningas. Mutta asia sitten Bhagavan vaikuttaa niin kuin semmoista, että haluaa tuoda itseään liikaa esille. Mutta se, mitä niinku hänen taustalta tulee sitten esille, mä oon niinku silleen, että oikeasti mikä tämän kaverin vika oikeasti on. Mutta taas sen Carol Baskin sitten vaikuttaa koko sarjan yhteydessä oikeasti niinku semmoiselta, että hän ei ole tehnyt oikeastaan mitään niinku paljon väärää oikeastaan. Mun mielestä kuitenkin tuntuu, että siellä jotakin voi ehkä vähän pääkopukassa olla, mutta jos hän on sen tehnyt sen homman, mikä on väitettyä, niin well done, I guess. Oh my god. Tässä myöskin haastellaan Kelsey Safe Safari, jonka me nähdään, kuinka hän menettää vasemman käteensä. Ja se tikataan muistakseni aika lyhyellä aikavälillä kuitenkin kuntoon, ja sitten sehän kuitenkin joutuu taas palaamaan töihin. Mikä mun mielestä vähän silleen, niin kun, jos oikeasti jos multa olisi mennyt käsi tuossa vaiheessa tiikerin myötä, niin mä olisin ottanut saman tien palkkarahan ja painanut kotia vaikka ihan pois sieltä, mutta anyway. Myöskin haastattelussa on miesystävät, tai no NS-miehet, eli niin, ja joista
yhden kohdalla me tehdään arkistohaastatteluja ainoastaan, koska siitä mä enempää kerron, mutta siitä näkyy semmoinen pieni, en tiedä onko se reenactment vai mikä tämmöinen, mutta silleen, että jotakin tapahtuu tällä tyypillä, en enempää kerro, mutta voin sanoa, että ihan sekotyyppi sekin oli. Sitten tämä harva leikohampainen miesystävä, joka on vielä kuitenkin hengissä, on kuitenkin tässä vaiheessa asettautunut kuitenkin elämään kunnon perhe-elämään naisen kanssa, joka niin kuin tosissaan tuli ihan sitten niin kuin, ihan varmaan niin kuin Joelkin silleen, että okei, okay, whatever. Mutta koko sarja oikeasti niin kuin vaikuttaa semmoiselta, että kun viimeinen jakso tuli vastaan, mä olin silleen, että okei, hyvä, että tätä tarinaa jatketaan, mutta se ei enää ollut samanlaista, niin kuin mitä oikeasti siihen kuudenta jaksoa asti oli ollut. Mutta mä voin sanoa tämän ihan suoraan, että nyt kun on puhetta myöskin siitä, että tässä on sitten tekemässä elokuvaa, Netflixi, tosissaan on tämäkin haltuun, taas muistuksella on myös HBOkin kanssa tasolla yksi näistä kantanimistä, niin Carol Baskinin rooli on valittu Kate McKinnon, mikä mun mielestä on aika mielenkiintoinen valinta, mutta John Rowling on ilmoittautunut 3 nimeä, eli Dane Cook, eli tämä melko fail comedian, Dax Shepard, mikä on mun mielestä ihan ok miesnäyttelijä, ja sitten totta kai yksi mun suosikki, eli Edward Norton. Mutta mun mielestä tämä on niitä semmoisia viimeaikaisempia juttuja, mikä oikeasti ei nyt ihan kuitenkaan lähde suoraan kuitenkaan tekemään tästä mitään tarinaa. Mä kuitenkin haluan nähdä sen tosissaan, mutta se on vaan, että minkälaisen suuntaan oikeasti se tarina oikeasti kantautuu näiden kanssa sitten. Mitäs muuta? Ei tosta oikeastaan muuta kuin kertoakaan, koska nimittäin mun mielestä niin tämä on semmoinen sarja, mitä oikeasti niin pitää katsoa niin melkeinpä ajatuksella. Ja jos tosissaan jollakin löytyy Netflixi, kannattaa käyttää tähän sarjaan niin paljon aikaa kuin haluaa. Mä en ihan kaikkea voinut kertoa tässä, mitä tapahtuu sarjan aikana, koska mä haluaisin jättää muutamia pieniä asioita pois, koska se olisi liikaa spoileista niin tarkistua tapahtumaan sarjan yhteydessä. Mutta etenkin suosittelen seuraamaan Joan ja Bhagavanin ja Jeff Lowen käytännön tapoja ja haastatteluja, miten ne käytännössä katsoen valehtelee asiat niin kuin melkein sinisilmin, koska se on ihan taitava hommassakin. Mut mä jostain kumman syystä haluan olla sympaattisesti. Mä en tiedä, mikä mun luonne on taas. Tää on ihan mun juttu taas, mutta mä en usko, että Carol Baskin olisi tehnyt mitään miehelleen missään tilanteessa. Tää on vaan mun mielipide kuitenkin. En mä silleen niin kuin halua ketään syyttää tietenkään sormella, että joo. Hän se teki, hovimestari teki sen kaiken, mutta mä en usko siihen syytökseen. Jotenkin se tuntuu niin, en tiedä. Nämä on oikeasti ihan, sanotaan suoraan sanotaan, junttia saakka koko porukka. Tämä on vähän niin kuin, jos Joel ja Ethan Coen on löytänyt tämän tarinan, ja sitten George R. R. Martin tullut kertomaan siihen oma osansa, me saadaan Tiger King. Enempää voi sanoa. Oh my god. But anyway, mä annan tälle sarjalle pisteytyksen 8.9. Erittäin kiinnostava, pitää kiinni otteessaan. Hahmoista tykkää, jos haluaa tykätä, mutta tää on vaan niin trendi oikeesti nyt Netflixin kautta läpi tullut tämän koronaviruksen tilanteen aikana, että on tää oikeastaan niinku ihan uskomatonta. Ei ollut mitään harvainta aavistusta oikeasti, mihin tämä liittyy tämä tarina. Oli Joe Exotic, nämä muut hahmot oli. Mutta kun sarjan näkee, niin voin sanoa, että you're in for a ride that is so insane. It's full of murders, it's full of madness, mayhem, mischiefs, people who are just so insane. They love big cats. They have everything. But no, any kind of intelligence
when it comes to taking care of big cats, their businesses, and of course, what are they saying? This is insane. Show the watch. Eli ihan vahva suositus, hankikaa Netflix, miten tahansa haluattekaan, kattokaa sarja, antakaa se mielipiteenne. Jos olette nähneet sarjan jo, kertokaa mielipiteenne kommenteissa. Mutta ne, jotka oikeasti ei nähneet tämän sarjan vielä kunnolla, käyttäkää aikana tähän näin, koska tämä on tämän vuoden kiehtovin asia, josta tullaan puhumaan myöskin loppuvuoden päästäkin. Ei mulla muuta. Jokaiselle oikein mukavaa päivää, iltaa, yötä, milloin tahansa katsottekaan tätä videota. Ja pysykää terveinä, muistakaa pestä kädet, nauttikaa siitä, jos olette kotona. Käykää myöskin ulkona, mutta ihan tosissaan varauksella vaikka omilla lähialueilla. Ja ei mulla sen kummosempia. Seuraavan kerran mä en tiedä mitä videota mä teen, mutta kattokaa tää sarja, ette tuu pettymään. This is something that is so unheard of. Ei mulla muuta. Moi.